taas. Se tiedetään, ei kunnioittaa vastustajaa saa, kun pillin ääni ilman kajahtaa. On vastustajan ongelma nyt suuri, tiedetään, kun edessä on superjoukko tää. Kuinka pelin rakentais ja kuinka ohittais, kun TPV alkaa pyörittää, sillä TPV.
laukaiset. TPP-maalit laukaiset. Ja vastustajan kolke väkisee. Ei periks tässä joukkueessa koskaan anneta. Ei kaunaa täällä myöskään kanneta.